Vapion finaalilla aloitetaan. Meillä on 7 paria ja pyytäisin nyt ensimmäisenä lattialle pari 49. Matti Heikurainen, Katja Matveinen, Star Helsinki. Pari 50, Joulu Laine, Päivi Yliranta, Kavalier, Järvenpää. Pari 51, Timo Hautala, Tiina Talvitie, Vakita, Vantaa. Pari 52, Pertti Lahdelma, Ritva Lahdelma, Mikkelin urheilutanssi. Pari 53, Pertti Tuompo, Riitta Tuompo, Lumet, Helsinki. Pari 54, Veikko Nurmi, Jaana Jokinen, Parketti, Hyvinkää. Ja pari 55, Ari Myllymäki, Monika Milanello, Lumet, Helsinki. Sitten kaikki on valmista ensimmäiseen tanssiin. Tuomarilla on kaikki hyvin. Ja seniorit, teidän ensimmäinen tanssinne on valssi. Olkaa hyvä. Finaalin kolmas eli viimeinen tanssi, ja sehän on tietysti Quick Step. Seniorit, tässä tulee teidän finaalin viimeinen tanssi. Olkaa hyvä.
annakaa oikein raikot aplodit teidän seniorit, kolme ei ole jokainen vakiofinaalisteille.